Paula, ootko se kotona? Ei ollut sönköstä edes lapsia tekemään. Sä et oo siinä. Sä et ole siinä. Missäs mä sitten olen? Sua ei oo olemassa. Kukahan se lapsen isä mahtaa olla? Paula ei koskaan vois mennä toisen miehen kanssa sänkyyn. Eikö? Eikö? Onko se niin uskollinen tyyppi? Koska Paula rakastaa mua. Niin, niinhän se rakasti Lasseekin, mutta petti silti. Mun kanssa, niin kuin varmasti hyvin muistit. Ja se tuntuu oikein hyvältä. Sä olet kuollut. Sä olet kuollut. Jos Paula on pettänyt yhden kerran, se pettää varmasti toisenkin. Sähän tiedät, että ihminen ei koskaan muutu. Mene pois. Nyt se varmaan mietit, että onko Lasse sen pikkunyytin isukki. Enkä mieti. Voihan se olla, tai voihan se olla joku muukin. Minä olen lapsen isä. Minä olen 100% se lapsen isä.